There's nothing we can do. Hyvää huomenta päivää ja tervetuloa jälleen kerran Nelivarpaan ja Halo Combat Evolven pariin. Osa numero 2. Ykkösosa ei ole vielä julkaistukaan, mutta kakkososan nauhoitukset käynnissä. I've detected multiple Covenant dropships on approach. I recommend moving into those hills. If we're lucky, the Covenant will believe... Onkohan mulla nyt oikeesti mennyt jotain videosetuppeja sekaisin? Ei ole. Everyone aboard this lifeboat died in the crash. Mustat palkit ikävä kyllä jostain syystä tuossa sivulla. En tiedä näkyvätkö ne teille. Mä kumminkin editoin tää 720p:hen. Oh. Väärä nappi. Alert! Covenant dropship inbound. They must be looking for survivors. I recommend immediate evasion. Evasion. Hykistytään ja tällä juoksennellaan. Eli nyt ne on questi nimeltään Halo. Kyllä, että itse asiassa tämä peli näyttää loppujen lopuksi vieläkin yllättävän hyvältä ikäisekseen. Vähän ihan uusimpia pelejä ole. En tässä välissä ole ehtinyt tarkistaa, että minkä ikäinen tämä peli oli. Mutta muistelen joskus 2003 tämän tulleen, jos oikein muistan. Okay. Mä olis voitu... No on ikäviä nuo. Siis uskoiko, että älkää me juostaan tällä hetkellä? Ainakaan mä... Tää on mitään tää juoksunopeus. On kohtuullisen huono tässä. Oh. Apuva. Missä se toinen dropshippi on? Tuolla. Silenceri olisi tässä kova. Gruntit on kyllä tämän pelin paras osuus. Koitan mennä questi kerrallaan tämän, jos siinä tavoitteet on siis plasmagranaatteja pikat. Okei. Tuleehan sieltä. Pois sieltä puskan takaa. Tää on kyllä ultimaattinen ase tää pistooli näitäkin vastaan. Hyvin helppo ase käyttää. Kuten huomaatte, kello... Siitä on useampi tunti edellisen osan nauhoitusta ja mä en oo vielä julkaissut eka osaa, koska se tulee sunnuntai aamuna ulos. Koitan saada tätä niinku kaiken Minecraftin lisäksi joka päivä tätä ulos, että mä saisin mahdollisimman paljon materiaalia ulos, eli 14 video yhteensä viikkoon. I'm reading a lifeboat beacon over the next hill. We should check to see if there are any survivors. Ooh. Okay. Nyt ne tarvii todellakin apua täällä. Ooh, sillä on needleri. Mä vihaan tätä asetta. Näin, tämä pistooli on kyllä ultimaattinen ase, ei tässä muita aseita edes tarvita. Ei, tässä questissa. Pystyttäisiköhän menemään? Oh. Hello! Oh, missä sun varus? It's a mess, sir. We're scattered all over this valley. We called for evac, but until you showed up, I thought we were cooked. Don't worry, sir. Heads up! I gotta we'll stay here until evac arrives. Over here! Okay, tuonne apuun. Hoidellapas nyt niille nämä kaverit, kun ei ne osaa itse niitä hoidellaan. Meillä on onneksi pistoolissa ja kun ammuksiakin on 66, niin tarkoittaa, että yksi gruntti per kuti. Vaan ja vähän useampi tarvitaan. Tuhlatko niitä panoksia? Ok, mä tiedän, että teillä on... Voisitteko te kaverit yhtäkkiä ampua? Mun suojatkaan ei ole ikuiset. Älkää ampuko sitä! Mun kaveri. Look sharp! Covenant dropship on approach! I can use some help over here! Sitten käytetään vaihtaa granaatteja. Täällä on jossain vihu. Tutkan mukaan ainakin. Toivon, että teille ei aina musta raidat, että ne vaan johtuu, että kun mun näyttö on isompi, kun niin paljon isompi. No! Lopeta se karkuun juokseminen, tollukka! Niin, vitsi oli vaikea tappaa yksi kaveri nytten. Joo, sieltä tulee ainakin yksi semmonen
pomo. Hei, täällä on tämmönen. Mä saan ottaa tästä löytää jopa pistoliammuksia. Ja medipäkkiis. Heltäpäkki yhden takia. Oikeesti jätkät! Hei, älkää juosko mun ihan oikeesti karkuun. Mä tiedän, että jos mä nyt vaan tonne keskelle, niin mä oon satunut. Hoideltuu. Hey, what's some more? Tässäkö ne oli? Joo, sieltä tulee lisää. Vadataanpas se pikkupistooliseni. Kakkosessa on dual weaponit. Ai että, se tulee olemaan nättiä. Video pyöris, mun saa kuolla 700 FPS:llä. Okei, tulkahan sieltä. Okei. Mä haluun sen sniperin aseen, sitä ei vielä saa vähän aikaa. Moi. Joo, älykää piet, älkäs minkä sinne. Onko sun pakko mennä sinne kiven taakse? Marines, we are leaving. Okay. Noin. Ensimmäisenä eliitti pois pelistä. Niin se on siinä sitten helppo homma. Lopettakaa se piilottelu. Mä haluun tappaa teidät. Frag out. Miten pakko tuhlata meidän vähäkin kudit tässä vaiheessa jo? Periaatteessa on infinite ammonit noilla, niin... Oho, wow, alus, äläs mua ammuskelee. No, muutama kuti enää jäljellä tässä asessa. Okei. Noin, sinne krana. Oh yeah! That put the fear of God into them. What the hell am I doing here? Tuo on kyllä niin hyviä nuo marine huudot. Se ylällä se tyyppi. Oh, tuo. Onko nyt jotakin countteja vai mitä nuo oli nimeltään? This is Pelican Echo 419. Anybody reading me? Repeat. Any UNSC personnel respond. Roger, Echo 419. This is Fireteam Charlie. We read you 5x5. That you, Foehammer? Roger, Fireteam Charlie. Good to hear from you. If you're not too busy, Foehammer, we could use a lift. We have survivors to transport to the command shuttle. I'm on my way. Ooh. Look, more lifeboats. They're coming in fast. If those lifeboats make it down, the Covenant are going to be right on top of them. Foehammer, we need you to disengage your warthog. The Master Chief and I are going to see if we can save some soldiers. Roger, Cortana. Okay, Charlie team, warthog deployed. Saddle up and give them hell. Moment, kontrolloi saa jo aklois. Look, kontrolloi tuntikamera. Varsinko mä tunnin se? Okay, kyllä mä näen. Roger, Foehammer, stand by to evac survivors and transport them to safety. That's affirmative. Holy, sit se tuli kovaa. Echo 419, staying on station. Foehammer out. The Master Chief and I need some backup. Can you spare a few men? Sure, Cortana. All right, who's in? Volunteer, step up. On the double. The rest of you, get to the dropship. Noni, yksi vielä. We need one man. La bamba! Arabamba! Mikään tästä piti lähteä, nyt kun muistis. En muista yhtään, mihin tästä piti lähteä. Apuva. Okei. Kiva muistella. Holy shit, tää kamerakulma oli tässä aivan kammottava tässä halossa. Tätä ajaminen oli näppiksellä aivan tuskaa. Hei, annappa mulle se tutkapiste nytten.
tää kamerakulma. Tää on ehkä yksi järkyttävimpiä tässä. Oliko se tänne johonkin? Tää ei anna tätä siirtää kautta. Survivors will probably stick close to their emergency beacons. We need to find where the lifeboats landed. Ei niin, se oli tänne. Täällä on tää kiva tunneli ja kaikki. Aivan järkyttävä tää Warhawk ajaa. Tässä ykkösessä. This cave is not a natural formation. Someone built it, so it must lead somewhere. Kokeillaan ottais, kun tämä... Joo, vähän korjas tota nytten. Mä unohdin tää Warhawk. Oh yeah! Tulee olemaan... I've hacked into the Covenant Battle Network. They're actually broadcasting tactical data on unencrypted channels. Ykkösessä. You should show them who they're dealing with. Oh. Master Chief, I'm going to use your suit's transcom system to monitor their chatter. Tää on tuskaa. No joo, me tullaan kyllä pelastamaan teidät sieltä. Oh my god. Ei, flippi Warhawkki, kiitos. Oho, kaverit. No joo, no kyllähän mä flippasin sitä aika hyvin. Saatteko kaksi kertaa ympäri? Joo, tää... Chief is big badass bossi. Sen mä aina muistat. Chief on badassi. Oh, tää on niin tuskallinen ajaa tää Warhawk tässä ykkösessä. Koska se onkin tässä tuhoutumaton. Tää on niinku kävelevää tankki. Okay. Laitanpas tämä tähän nyt näin. Näin tuohon keskelle, jonka jälkeen mä otan. Here comes more! I'm on it! Noin. Noin, sitten teikäläiset tosta noin. Joo, mä tiedän, mun suojat meni siinä. Koska Needleri. Joo joo. Missä se oli kaanus? Vaihdetaan mun sut ennen. Oliko se tänne? Kiva koittaa aina muistella näitä. Tällä jakso oli parikymmentä minuuttia. Kiitos, sä oot huomattavasti totakin parempi, vaikka sä Needleri ootkin. Loppujen lopuksi hyvä ase, mutta sitten että susta saa hyvän aseen, sä vaadit aika paljon tulitusta. Täällä oli kontrolleri. Erinomaista. Ärsyttäkö tää ei osaa tän nopeampaa juosta tässä? Aika mäilevä asetusta. Tää on loppujen lopuksi vielä PC-lläkin. PC-versio on yllättävän nätti peli vielä, kun nyt rupee kattomaan. Tää äänimaailma vaan ei oo ihan parhaita. Mä pistän itelle virtuaaliäänimaailma tästä kuulokkeesta päälle. Pitäis kuulostaa niinku 7.1, mutta en oo pahemmin testaillut. Miten se sitten tällaisessa vähän vanhemmassa pelissä toimii? Tää on muuten ihan oikeesti tän juoksunopeus. Onko? Change settings... Right up. Ok. Se on. Combat, throw, reload, action, weapon... Ok. Fire weapon, left, right, throw, granate, key, switch, weapon, tap, reload, melee attack, action, weapon... Flashlight, kuutsit, action E. Se onko okay, ei tästä, tää ei nopeampaa pysty liikkumaan. Huhhuh. Hyvin ällysyttävä kaveri. Oi että mä just muistin, että meillä on tulevaisuudessa ees semmosia isojakin kaverit. Meillä on kilvet ja kaikki. Se mitä mä katoin sitä edellistä osaa, niin se näytti ihan hyvältä laadullisesti sillain. Nähän tulee 720-senä ulos, koska peli ei tue full HD:tä itsessäänkään. Mutta saadaanpa vähän nätimmän näköinen tästä. Siksi tää Warhawk varmaan onkin tosi pirullinen ajaa. 72p tähän aikaan oli jo vaati kaiken koneelta ja meikällä jos laittaa tässä hyvät sait sen 30 fps. Silloin laitan tästä näin kovaa vaan. Tää Warhawk, tämä ajokulma on aivan... There's new traffic on the Covenant battle network. Okay. A lot more crew made it off the Autumn than I had predicted. The captain really gave them hell. If we can find Captain Keyes and the other survivors, we have a chance to coordinate an effective resistance. Kyllä mä sen tiedän, että meidän tehtävänä se kummasti on pelastaa. One badass John.
Kyllä, mun nimihän on John, tän päähahmon, tän Master Chiefi. Se on 51366, kun se on. Muistankohan mä oikein nyt ton nimen. Mutta palaamme takavuosieni lempipeleihin. Checkpoint on, eli checkpointti saatiin varttitunti kasassa. Oh my god. Ja halo. Tää on niin järkyttävää tämä Warhawk tässä ajaa. No sama kai sit kolmipyörästä traktoria. Aika lailla tuntuu siltä. Puva. Oh yeah. Siltä tää tuntuu ihan oikeesti. Lifeboat detected. Joo joo. No sign of survivors. Mä haluan löytää tätä pistoolia. There are supplies and weapons all over the place, but I can't find any bodies. Maybe somebody made it out of here alive. Oh, this guy. Sorry, pieni suomalainen sniperi orgasmi. Se oli sniperi orgasmi. Niin joo, tässä seurataan näitä reittejä. Niitä valoja. Maybe they took cover in that structure. Let's check it out. Okay. They're everywhere! You can't hide from me! Hey, that one was mine! You like that? Nice shot! Nice shot! No niin, pojat, ottakahan siellä. Mä lähden hoitelemaan tämän paikan tästä siistimään. Niistä kiva olla hyöty just siellä hillsin päällä. Sillä on mukaan pomo täällä. Vieläkö te ette paniikoi? Mikä tää kuva tuntuu jotenkin omituiselta nyt. Jotenkin omituisilta tuntuu tämä peli nyt, kun pelataan, mutta varmaan tarkistella tuossa nauhoitussession. Tää on paras tässä. Ei saa juosta. Neljä huono osuma liikkuvin kohteisiin. Aha. Oo noin. Tämä niinku myöskin suoja. Noin, niillä oli pari vielä täällä. We should search the interior of those structures before we leave. Ai, siellä on tuo yksi vielä. Nitleri, mä vihaan tota asetta, kun se on vihujen käytössä. Interior of this structure. Se oli jossain täällä se ovi tänne sisälle. Jossain täällä. Ei ollut tässä. Where is it? I wanna wound it. Noin. Noin. Sori, noin on puhu. Interior. The cavalry has arrived. Does anyone see him? Okay. Hey, sulla olisi pistoli mulle. Mistä sä tulla? Holy smoly, this are sexy place. Tonne en halua kävellä. Tää on aina ollut yksi minun lempparipelejä. Tää haluaa osittain jo... En mä tiedä, tässä on vaan joku semmonen... Sweet honey memories. We should secure the area before the dropship arrives. Secure area before the dropship arrives. Eikä ne mun kaverit mukaan osaa ihan oikeesti mitä ne on, kiitos. Somewhere around here is a friendly guy. Somewhere around here is an enemy. Are sicurette? Echo 419 to Cortana, come in.
We read you, Echo 419. We have survivors and need immediate dust off. Roger, Cortana. On my way. I've spotted additional lifeboats in your area. One near a rock slide. And another near the head of the river. Hard to see from my altitude, but it looks like there are more survivors. Acknowledged. We're on our way. Tää kuvakulma on aivan järkyttävä. There it is! Back me up! Shoot it! You want some more? Yeah, man! Vittu, kun nuo ei osaa ampua yhtikäs mitään, nuo kaverit oikeesti. No niin, alkakaa ampua! Roger that! Ette osu saakutti lado ovenkaa. Hey, nice and smooth now. There it is. Who's laughing now, idiot? Leave some for me. No niin, ampukahan kaverit nyt jotain ees. Try that on. No kiitos. I see him. Mä olin joskus hyvääkin tässä pelissä, tässä sniperi, koska mulla on kyllä vähän tunne, että kuvasuhe kusii nyt jostain. There's some marines hiding in the hills above the structure. Joo, above the rock structure. Joo joo, mä tuun ja pelastan teidät tässä tällä. Mä juoksen tänne teidän viereen. No niin kaverit. Master is here! I'll call in a dropship to pick them up. Okay. Oh fuck sake! Onko sieltä pakko tulla tällainenkin paskaselime? Tulee kohta ketään kuin elossa tuossa autossa, mutta se on ihan hyvä. Kine. No se on ihan hyvä, että me etettiinkin tuo tuonne. Jostain alitajunnosta mäkin muistin ton. Tuonne tulee tuo alus. Varmaan itsestään selvä. Noin. And done. Echo 419 to Cortana. Fohammer's on station and ready for another pickup. Affirmative, Fohammer. Joo, joo. We're ready for dust off. Vaikka sitä. We're going to look for the last lifeboat, Echo 419. Good luck. Last lifeboat. Mä oon vähän ottanut mun Passengerin damakeen, mutta joo, oliks tänne johonkin? Oikeesti, tää on kyllä niin tehottomaloinen vehjä välillä. Tällä ja voi. Viis last lap pointtiii. Taistelen eli! Warning. I've picked up reports that the Covenant has located and secured the Pillar of Autumn's crash site. The good news is the captain is still alive. The bad news is that the Covenant have captured the entire surviving command crew. Let's hurry and find the final lifeboat so we can link up with the rest of the survivors. Ootteko te ihan oikeasti sokeita, kaverit? No niin tuskallinen ajaa tää varhukki tässä ykkös. Miks mä en muistellut tätä ollenkaan? Joo, nää on lihasmuistissa PC:llä tällä ajo. Ah! Ai niin. Survivors detected. Marines are concealed in those rocks. Okei, jätänpäs tää tonne viereen ja lähetä hoitelemaan nuo kaverit tuolta. En mä sua halunnut enää takas sinne. Kiitos, me tarvitaan kumminkin kuteja. Käyn kattoo, että täällä sniperin kute on. Hieno. Sniper fragment granaattei. Noin, kiitos. Siellä on kaveri. Muistaakseni yksi paikka. Totta on, että sinun hoitella eliite. Did you see him? Oh my god. Nää mun. Ottakaa tää siellä, mä hoitelen nää tässä. Tästä kummiskaan mitään hyötyä. Mihin sä menit parkkiin? Noin.
No niin, koominenko? Sä et periaatteessa nää noin ja edes hyppäävän tuolla noin. Elite pois pelistä, noin. Tää on aina, tulee seuraava ja ottakaa mä menen tänne, niin... Antele tilaa parkkeerata. Siinä on hyvä paikka! Erinomaista. Ei vihtisitkö, että ampuu siitä vaikka vähän ihan semmoista taustatulta. Juust, no erinomaista työtä kaverit, niin te häiriköitte siinä vähän. Ensimmäisenä se elite sieltä pikkailla tuossa. Noin. Oliko siellä muita eliitejä? On siellä toinen. Noin, ne on nyt hoideltu. Niin voidaan vaihtaa tähän pikkutykkiin. Oh. Noin. Sitten meillä on varmaan vielä yksi paikka tässä, niin se on toinen questi kasaan. Ai, siltä tulee kolmaskin. Mä unohdin kokonaan, että niitä tulee kolmaskin. No niin, elite sieltä ensimmäisenä hoidella, sitä tulee sellainen. Ai, parikin tuli, kiitos. Noi! Mä en paljon jaksa leikkiä näinkä. Ai, siltäkin tulee. Ai, sä kai laskeutuu sinne. Joo, oota, mä otan sniperin, niin mä tiputan teet sitten tässä. Täällä on perussuomalainen meni. Oota, mä otan sniperin, niin mä hoitelen teet. Oliko sillä elite jossain? Mä hoitelit sitä teet se elite. Nyt sit olitte tehokkaita, jos te se elite hoitelitte ja... Seuraava! Kiitos. New traffic on the Covenant Battle.net. I found Captain Keyes. He's being held on a Covenant cruiser, the Truth and Reconciliation, a ship I disabled before we abandoned the Autumn. The Truth and Reconciliation touched down on a desert plateau roughly 300 kilometers upspin. Okay. There's our ride. Get aboard and let's get out of here. Welcome aboard, Master Chief. Ready for dust off. We should move out, Lieutenant. And then we'll need your help on a rescue mission. The enemy has captured Captain Keyes and are holding him aboard one of their cruisers, the Truth and Reconciliation. The ship is currently holding position approximately 300 meters above the other end of this plateau. So how do we get inside the ship if it's in the air? The Corps issued me a rifle, not wings. There's a gravity lift that ferries troops and supplies between the ship and the surface. That's our ticket in. Once we get inside the ship, I should be able to lock on to the tracking signal from Captain Key's neural implants. Hit them, Marines! Go, go, go! The Corps ain't paying us by the hour! Stick to the higher ground to the right. Mutta me jatkamme tästä seuraavassa parissa. Neli kittää kaikkia, tätä kakkososaa kattoneita ja kaikki, jotka on muistaneet tykätä siitä ehdottomasti. Mä puhun nyt Cortanan päälle. Ämmä turpaki! Get ready to move in to support us, Sergeant. The Master Chief is going to covertly take out as many of the Covenant as he can. Don't open fire until you hear the enemy return fire on us. That should let us keep the element of surprise. No niin, eli me jatkamme tästä seuraavassa osassa. Mä muistutan teitä sitä tykkänapin painamisesta. Muistakaa tykätä, jakaa, kommentoida myös muuta. Ja katsokaa kuvauksesta myös, kuinka pääsette Neimille siinä. Ja miten te voitte sponsoroida minua täällä kanavasta. Kaikki nämä tiedot löytyy täältä kuvauksesta videoalta. Mutta Neli sanoo kaikille nytten moikka! Moi!